No niin. Ottakaa se Ninja Defusen homma uus. Ei Zeus. Oho. Ei nyt, se on ihan liian hyvä. Joo, ei. Tää. Me kuolee. Joo. Mitä? Ei. Miksi sun pitää antaa mulle takaiskuja AK-47? Ai. Oh, good. You ain't from London, but you can shoot at me. Vittu, miten 2 Lontoon miestä ottaa pidä yksi Suomen poika? No neekri pitää kattoo heti alkuja väärään suuntaan. Älä kuole. Hyvä. Kuolin. Neekri. Mä kyllä Väärään suuntaan kun tää syntyy. Sori nyt vaan. No mun näyttö. Sori, että mä petin. Mä pistän mun näyttö takas päälle. No. Mun 2 miestä antaa mulle Mä sain kaverista 7 puuttua. No niin. Laasella mä Onks teillä se Ninja Defusen homma siis? No. Ota ensin vaikka Zeus. Kiitos se oli jo OP, niin pelkkä puukko. No niin, huntakaa. On parempi kuin puukko, niin pitää huntaa. Kato. Okei. Joo, GG tää ampuu niin päin. Se ei asunut yhtäkään Ei, kuin. ei. Kyllä Tää se- oman paskinaa, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mä vaan kävelin ja heti. Koko ajan. No ehkä se puukko, ehkä se Zeus oli jo OP. Jätkä hyppy. No niin. Kauppus tulee tänne taas. Niinpä. Mä kuulen sen. Se oli kyllä ehkä hienoin yritys ikinä. Mäkään pääsi tonne saatanan dikashuoneeseen, kun se kääntyy selkä muhun päin. Ei edes osunut mun kertaakaan. No ei tuu No ei muhunkaan. Mun pitää tehdä. No, plänttää pommi. Kato tää. Koska raja menee. Oisit kattonut sen. No, Joku ei sinä uskalla. Mä kyllä pelottaa vähän, missä se on. Mä oon vessassa. Oho, ei oo. Mä oon buunamassa. No ei nyt. Tos! Ei oo. Se on täs. Ei oo. Se on täs. Ei oo. Se on saitu. Mä kuulin sen. Onko? Se plänttää. So. Ei! Se on tässä. Ei, auta! No. Ei tuu puukos tappaa selä. Tää on väistellä. Ei se toinen defus. Come on, se on ihan lovi. Yes! Ei Että pelkkiä nyrkkiä homma. Ei tässä oo mitään järkeä, kun teitä on 2. No. Sulla on kaikki aseet käytettävissä. Tää Fortnite on Silti. Okei. Ai, mitä? Eikö mikä tää oli? Jätkä on fiksu, niin se CS. Hei, tehdäänkö sillä lailla, että jäädään tähän näin ja sitten odotetaan, että se tulee tosta noin. onko? Tää tulee toimimaan. Tipu... Jep, mä enäsin kysyä, tipuuko se mun läpi, jos mä nousin pystyyn, mitä mä pystyn. Mä otan jumis. Ariel Village jumis. Siklaaks mä ääs? Oho. Ei, nyt mä pidin ääntä muuta. Oho. Musta tuot sieltä tulos tänne. Mä katon tuolla. Niinpä. Tai sit se on niinku tuolla jo, mutta... Ei vaan nähdä. Okei. Pitää mennä hunttaamaan se. Noniin, muista sitten ne väistöliikkeet. Kyllä. Ei tos niin. Ei se on tässä suunnassa. Yhtään sitä, että aika lopeta sen vittuun puhaltamaan. Suck my Mä balls. pystyn lyömään sen. Teitä on 2 ihan mahdotonta yrittää molempia ampua samaan aikaan. Devu sanoo, mä tulin päälle. Lopeta se mikkiin puhaltaminen. Mä seivasin mun kiipi. Niin mäkin. Ei tuu automaattisesti muutenkin. Lennutaan jätkää periä kahdelle äijälle, jolla on pelkkä puukko. No ei yllättänyt. Oho. Sun homoliikkeet.
Oli backshot. Ei tuu muutonta voittaa. No älä... Veikka, että Hertz ei kyllä osaa niinku näitä taktiikot yhtään. Kaveri puskee samaan aikaan, mistä 2 tulee puukonkaan. No niin, sä pusket meitä. No mistä minä voin tietää? Mulle pitäis antaa vaan. No sä pystyisit holdaa ja tappaa helposti meidän. Sä vaan pusket ja pusket. No kun mun pitää pläntata, kun mä oon terroristi. Niin, mutta miksi sä pusket midiin sitten? Sä oot siinä holdaamassa. No näköjään. Mä en taas näe ketään täällä alkaa. Oho! Eikä tappaa mitä se sai musta headshotin. Hei se menee B:lle, se on B:llä jo. Voi niin. Mä kuulen. Joo. Plänttää. 3 boksin taakse plänttää. Ei plänttää, feikkas. No ei tässä oo mitään järkeä, että voit antaa mulle toiselle live-info meikä. Älä piikkaa vie sieltä rappusilta. Se on nyt tossa Mä oon jossain. vaan täällä niinku yllä. Tosi kulman takan piilossa. Ja mä Voi niin. Ei. Ei. Ammu nyt. No mitä? Jos alkaa tehdä tällä, mitä pitäis tehdä? No bro. Väistöliikkeet, tapa se. Come on. Et sä kato nyt, sulla on ihan helppo mahdollisuus. Ja helppo mahdollisuus. Etkä seivon sua. Etkä pystyy seisä keskellä saittia eikä voida lähestyä sua. Kyllä Ville pystyy, kun sillä on niin jäätä. Mut kato, tämmöisillä asioilla me voidaan lähestyä sitä. Voi hyvää päivää. Me saadaan, kato sit jos me saadaan käyttää utilityä. Ui. Jos Hertzi johtaa jossain vaiheessa tätä peliä, niin me saadaan ottaa Max 7 yhdellä roundilla. Se on meidän oljenkorri. Et ikinä arvaa, että biomaat oli tyhjiä. Aika hyvä ääs. Se on kyllä PL. Niin on. Vai kenen äästä puhuu? Siinä Sampo äästä. Se on midis onko? Ok. No Mä tiedän, onko jotkut poliisit. Se on midis, AKK. Ei se on vieläkin tossa. Lähti karkuun. Ei kun se on tossa vieläkin. Niin no. Mitä? Kato tää Adi. Mä katon. Adi, kato. Mä näen. Ei! Oh hell. Come on. Ei! Mä lupaan, tää jätkällä tasan kuin häkit, hei. Niinpä, se asuu liian hyvin. Tää kaveri osui vaan 2 kertaa päähän, hei. Se on kova. Ei oo normaali. Mitä ehkä meidät? Me pitää vaan juosta sitä päin. Hetkinen. Nice! Mä voin itekin laittaa näitä kommandeja. Meikällä näkyy hitboxit. GG. Käytä missä se on vaan. Se mä oon. Ei se kyllä auta yhtään mitään. No näköjään. Mitä sä laitat sen kommandin? Show. Jotain show alaviiva hitbox. Vissiin, en mä muista enää. Niin, ehkä mä löydän sitä täältä. Show Nickers lukee vaan. Mä kuulen sen tuolla. Tää. No niin, sit mennään. Oi. On hienot jalat. Tulee joku multiple sound. X3. Kuulemma toiselta puolelta. Sieltä tulee, että PHP activate. Ai se on Aalla. Mitä homoa? Vasen. Homoa. No voi niin. Ei se oo tullut. Ai jumit on. Siinä. Mitä? Se latailee vielä kovaa. Ei! Noniin. Mennään. Hei, me tekee yhden jutun. Joona. Ei mitä sä teet. Joona.